Se on koittanut se päivä, kun ihminen täyttää 45. Siinä silmissä vilkkuu ja värisee ja tärisee ja miettii, että minnekä se elämä on mennyt. Ja nämä luometkin roikkuu luomileikkaukseenko. No, tukka on ainakin kunnossa. Tämmöisen sain tuossa asiakkaalta niin mahtavan lahjan, tämmöisen papalle sopivan oikein tämmöisen ensi talveksi kaulaliina aivan mahtava, ja kyllä se paljon tuli muitakin lahjoja ja kyllä ne koskettaa ja kiitos onnitteluista. Ja tuosta vielä näytän, tuli tuollainen banaani. Mun lempinimi on Elvis töissä jostain syystä, niin iso jötky, että sitten tuli tommosia muitakin kaikkia nyt tässä kehtaan näyttää, mutta kohti vihreitä niittyjä. Sitten oli tämmönen hieno kortti vielä. Tommonen. Taustalle oli sitten meidän tyypit kerännyt tuolta töistä, niin siellä on runoa ja kaikenlaista muuta. Aivan mahtavaa kyllä, että en tiedä, kyllä se 45 rupeaa jo vähän sillä tuntumaan, mutta niin kuin tuossa lapussa luki, että ilon kautta. Kiitos kaikille onnittelijoille.